Se olisi sitten hyvää lauantaita ja 20. päivä ja ei mikään, vieläkin on vähän semmonen niin kuin lentsuinen olo on vieläkin, että ei tässä vieläkään missään kunnossa olla, että oikee silmä vuotaa kuin Niagaran putous välillä, ettei mitään rajaa ja nenä on tukossa ja olo on pois kun olisi kuumeta tai olo on semmonen, että ei pääse sängystä ylös kun voimat on mennyt kokonaan, niin on vähän semmonen kuumeinen ja lentsuinen olo tuli yhtäkkiä, tai johtuiko se siitä, että vedettiin eilen kengät ja housunpuntit märkinä tuolla ulkona siihen malleen, ettei mitään rajaa. Johtuikohan se siitä vai mistä se johtuu, mutta ei siitä sen enempää enää, siitä sen enempää, kun lähdetään tähän luukkujen avaukseen sitten, että se on 20. luukku sitten, että mistä se löytyy, ja sieltähän se putkahtaa, siinä ne on vierekkäin. Ois ollut edes 21 ja 20, mutta ei ollut, niin tosta lähdetään sitten ruotimaan, kun se kamera sen tarkentaisi. Kestää jonkun aikaa, niin kun siihen, noin, nyt se tarkenti. Niin lähdetään sitä sitten avaamaan, mitä sieltä tulee. Toivottavasti sieltä tulisi nyt toi Suomen lippu. Niin saatais ainakin 200 euroa tai sitä joulupukki. Kattos mikä sieltä tuli. Tiedättekö sitä mitä tää tarkoittaa? Poro! Ja poro, tiedätkö mitä se tarkoittaa? Sitä, että 2 poroa tarkoittaa sitä, että minä voitin juuri 5 euroa. Nyt minä voitin 5, sekin on jotain. 5 on ihan hyvä summa. Eli tolla porolla ja tolla porolla minä voitan 5 euroa nyt tästä arvasta. Yes, 5, sekin on hyvä. En saanut ihan tätä 10, tän arvan summaa, mikä tää oli 10 arpa. Tää oli 10 arpa, mutta sain puolet tästä arvasta, mitä tää maksoi. Tää maksoi 10, niin tässä sain puolet tästä arvasta. Vaikka silti tää tuli niin kun maksaa 10 tämä arpa, niin mä sain tästä jo 5 tästä. 5 euroa tienattu. Nouseeko minun summani vielä lisää? Eli tuleeko siihen lisäsummaan, että tuleeko minulle joku noista, tuleeko minulle 100 tai 200 euroa? Toi 200kin saattaa vielä tulla. Ja 4 yötä jouluun, eli se on todennäköistä, että mä en pääpottia enää ehkä voi saada, että jos 4 yötä jouluun, niin sieltä pitäisi tulla vielä 2 joulupukkia, että pääpotti napsahtaisi, niin. Mutta toivottavasti nyt tulisi toi 1 Suomen lippu, 1, 2, niitä oli 5. Ja nyt täytyisi tulla 200 sitten, että 5 on tullut jo, plus sitten mitä täältä tulee sitten, tulisi lisää summaa tästäkin sitten, mutta katsotaan sitten mitä tässä tulee sitten. Pääpottia en usko, että enää saa, mutta jos nyt 4 luukusta 2 tulee joulupukki, niin sitten pääpotti tulee, ja jos 1 joululuukusta tulee Suomen lippu, niin se on 200 euroa, mutta 5 on nyt tienattu. Joo, tämmönen arpa-avaus tällä kertaa, ja ei muuta kuin nyt viettelemään rauhallista lauantai-päivää ja kynttilät palaamaan ja rauhoittumaan sitten näihin kuvia tunnelmiin täällä.